No niin, terve. Se on Sakari taas. Nyt ollaan palattu avaruusaluksesta tänne maan pinnalle. Tarkemmin tänne Chiang Main hyvin rauhallisiin luontoympäristöihin. Täällä sitä ollaan taas kuukausi itseään uudelleen ohjelmoimassa, oppimassa uusille tavoille, tuomaan just sitä itseä, joka on tullut tänne tekemään sitä tehtävää, tuomaan sitä nyt peliin, sitä korkeinta tehtävää, minkä olen valinnut, kun olen tänne tullut. Ja täällä sitä onkin saanut ohjelmoida itseään uusiksi rauhassa ja olen siitä tosi kiitollinen. Ja tulin tänne lähellä olevaan luonnonpuistoon. Hieman tuossa kuumuttuin, kun siellä oli iso jakkihärkä tuli vastaan, mutta ehkä saadaan tehdä tässä kuitenkin kanavointirauhassa. Mutta joo, semmoista halusin sanoa vielä, että no, tulee varmaan tietoa kyllä liittyen tähän tilanteeseen, mutta tässä tilanteessa, tässä hetkessä kyllä ihan aivan valtava ilo nähdä sitä, minkälaista prosessia ollaan nyt läpikäymässä, minkälaista ylösnousemusprosessia ollaan nyt läpikäymässä ja miten moni sielu on nyt heräämässä, miten moni sielu on nyt vapautumassa siitä vanhan taakasta, itseni mukaan lukien myös. Ja tämä aika todellakin tukee sitä, että asetetaan itsemme täysillä peliin, asetetaan itsemme täydellä totuudella tähän maailmaan. Tuodaan se täydellisesti totuudellisin version itsestä nyt tähän hetkeen. Se todellakin tukee. Mutta tuodaan nyt tuolta korkeammasta lähteestä tietoa tähän hetkeen ja katsotaan, että ja kuunnellaan, että mitä sieltä tulee. Tässä hetken virittelen itseäni. Olenkin jo pyynnöt tehnyt tuossa aikaisemmin. Auttaa. Tämä, kuka nyt Sakarin kautta puhuu, edustaa hänen arcturuslaista, korkeinta itseä. Tuomme nyt tietoa arcturuslaista lähteestä taas hieman tauon jälkeen, koska tässä hetkessä eritoten sellainen tarkka arcturuslainen teknologinen näkökulma asioihin auttaa ja palvelee nyt kuulijakuntaa tällä hetkellä korkeimman parhaalla mahdollisella tavalla. Tässä hetkessä haluaisimme tuoda tietoa siitä, mitä nyt on tapahtumassa teidän maanne päällä, mikä on tuo kollektiivinen ylösnousemus, jota olette nyt käymässä läpi ihmiskuntana, eläinkuntana, kasvikuntana, kaiken elämänmuodon kuntana. Niin, tällä hetkellä todellakin viime vuodet ovat olleet sitä vanhan purkamista, mutta nyt olette tehneet jo niin paljon hienoa työtä tuon vanhan purkamisen eteen ja planeettakin on onnistunut siirtymään universumissa sellaiseen positioon, missä se taas ottaa vastaan sellaista aivan uutta tietoa, sellaista kosmista alkulähteen säteilyä, joka tukee hyvin vahvalla tavalla niiden moniharmonisten tahokkaiden kasvua, jotka teidänkin DNA-rakenteenne muodostavat. Tässä hetkessä todellakin jokainen, joka nyt valitsee tietoisesti vielä hieman purkaa niitä rakenteita ja valita niiden tilalle uusia kollektiivia, suurella skaalalla tukevia rakenteita, sellaisia rakenteita, jotka tukevat kaikkia siinä ympärillä. Sellaisia rakenteita, jotka nyt valitsevat itsensä tuoda. Heitä nyt todellakin palvellaan, heitä nyt todellakin autetaan. Jokainen, joka on valinnut tehdä työtä kollektiivin parissa, jokainen, joka on valinnut työtä tehdä toisten ihmisten parissa, joka on valinnut auttaa. He nyt saavat kaikki työkalut, kaiken rahan, kaikki ne ihmiset, kaikki ne tilanteet, kaikki ne asiat, joita elämässänne tarvitsette, jotta voitte palvella tuota kollektiivia. Niin nyt seuraavien noin 3 vuoden aikana vielä suuret massat tulevat heräämään. Suuret ihmismassat tulevat löytämään sen valon, minkä jo ehkä moni teistä valotyöntekijöistä on löytänyt jo aikoja sitten, sanotaan vuosia tai vuosikymmeniä jo sitten kohdannut sen valon. Mutta nyt moni sellainen, joka
on vielä pitkään pimeydessä kulkenut, jolla ei ole ollut muistikuvaa siitä, kuka on tai mistä tulee. Moni heistä nyt alkaa herätä. Siellä ensimmäisessä aallossa, nyt puhumme tästä uudesta aallosta, joka on nyt 2019 vuoden alussa alkanut, niin tämä aalto menee sillä tavalla luonnon kosmisten lakien mukaan ja teidän ihmiskuntanne kollektiivien lakien mukaan ja sen mallin mukaan, mitä toteutatte ja teidän mentaaliohjelmoinnissanne. Uuden vuoden alku tarkoittaa uusien asioiden tuomista kehiin, joten tällä hetkellä seuraavat noin 6-7 kuukautta voitte tuoda hyvin tehokkaalla tavalla uusia asioita kehiin. Maaplaneetta tukee nyt tuota energiaa ja palkitsee jokaisen, joka onnistuu vielä pistämään sivuunsa sen vanhan, ja kun kohtaa sitä vanhaa taas elämässään sitä, että näin tein ennen, nyt valitsen näin. Kun tekee näin, tämä energia tukee juuri tuota näiden uusien kantasolujen rakentamista, niiden uusien ajatussolujen rakentamista, niiden uusien ajatuspolkujen rakentamista, jotka rakentavat sen, kuka sinä olet, mistä sinä muodostut. Haluamme hieman vielä tarkentaa mitä tämä tarkoittaa, kun tämä energia tulee tämän maan päälle ja mitä tämä ensimmäinen aalto tarkoittaa niin sanotusti tämän vuoden alussa. Tämä ensimmäinen aalto on sitä aaltoa, joka herättelee niitä, sanotaanko, ei aivan nuoria sieluja, mutta sellaisia sieluja, jotka ovat kokeneet jo elämää pitkälle. Tähän emme niin sanotusti suoranaisesti laske valotyöntekijöitä, jotka ovat tietoisesti monesti jo valinnut inkarnoitua tänne maan päälle, mutta siihen voimme laskea sellaiset sielut, jotka ovat valinneet henkisen kehityksen, sellaiset sielut, jotka ovat valinneet sen, että palvelevat. Tähän kuuluu suuri joukko maasieluja myös, jotka nyt siirtyvät 4D:stä 5D:hen, ja he ovat nyt vahvemmin heräämässä tässä hetkessä. Moni heistä on jo löytänyt sen ytimen siitä heräämisestä, mutta heitä tullaan nyt heitä nyt oikein valolla, sanotaan, paistatellaan suoraan tuonne kolmanteen silmään, ja he tulevat näkemään paljon asioita siitä rakenteesta, mihin tämäkin maa kuuluu galaktisena kollektiivina. Ja te, rakkaat valontyöntekijät, jotka olette tiedostaneet tuon roolinne, jotka olette tiedostaneet sen, mitä olette täällä tekemässä, teitä nyt kutsutaan auttamaan. Teitä nyt kutsutaan auttamaan näitä maasieluja, jotka ovat kehittymässä, jotta he taas pystyisivät siirtämään tuota tietoa maallisemmalla tasolla kollektiiviin. Niin, tässä on hyvä ymmärtää tietynlaiset hierarkiat. Ylhäältä tulee tieto hyvin harvojen kautta, josta se leviää kuin vuorelta alas laskeutuva vesi. Ja se leviää sieltä sitten alaspäin suurille massoille. Ja näin tämä tieto tuodaan niiden kautta, jotka sen pystyvät vastaanottamaan. Ja sitten se tieto leviää kuin fraktaalipuu, kuin puun lehdet, jotka leviävät, kuin puun oksat, jotka leviävät. Ja näin teidän roolinne myös on auttaa niitä, jotka ovat nyt heräämässä. Ja tuomme tähän nyt kannustusta, tähän auttamiseen siihen, että löytäisitte sen oman itsenne. Ja valitsisitte vielä tarkemmin ne ihmiset elämässäni, ketkä resonoivat kanssanne. Jos vielä valitsette pitää kiinni niistä suhteista, mistä ette todellisesti saa oikeastaan muuta kuin ehkä sellaista hetken tyydytystä tai hetken nautintoa tai hetken paluuta siihen johonkin, kuka olitte. Tämä prosessi voi hidastua, mutta sanomme, että ette voi väistää sitä polkua, jonka olette valinneet tänne tulemaan. Mutta tässä hetkessä voitte tukea itseänne, voitte tukea sitä prosessia, jota käytte tekemällä tietoisia valintoja. Tietoisia valintoja sellaisten ihmisten kanssa toimimiseen, jotka tukevat teidän kasvuanne. Tämä voi monella tarkoittaa sitä, että joutuu katkaisemaan linkkejä vanhoihin ihmissuhteisiin, joutuu katkaisemaan linkkejä vanhoihin tapoihin, joutuu katkaisemaan linkkejä vanhoihin olemassaolon muotoihin. Ja siinä voi tulla vielä sellaista heilumista ja epäilystä siitä, että toiminko minä nyt oikein, kuka minä oikein olen, mitä minä nyt oikein teen. Ja tämä kysely on juurikin se hetki, jossa voitte huomata, että miten minä nyt valitsen. Kun huomaatte kyselevänne itseltänne, kuka minä olen, mitä minä oikein teen, onko tämä oikein. Tässä kannustamme valitsemaan uuden vaihtoehdon, sen josta olette haaveilleet jo ehkä pitkään ja sen jonka olette nähneet tapahtuvan jo ehkä pitkään, mutta joka ei ole vielä manifestoitunut elämäänne. Mutta tässä kyselytilanteessa juurikin kannustamme nyt valitsemaan uudella tavalla. Eritoten seuraavat 6-7 kuukautta tukevat vahvasti tätä uuden valintaa. Sen jälkeen tulee taas pieni suvantovaihe. Tämä on
suunniteltu sen mukaan, miten maan energia nyt taas on nähty konfiguraatio, miten se on nähty kasvavan ja miten se on nähty pyörivän. Näissä on nousukausia ja suvantokausia, se on hyvä ymmärtää. Välillä mennään korkealentoisemmin, välillä tullaan takaisin enemmän kohti maata, välillä nopeammin, välillä hidastutummin. Ja tämä prosessi nyt tukee sitä nopeasti eteenpäin menemistä, varsinkin tässä hetkessä. Joten jos nyt epäilet, että tulisiko minun tehdä jotakin näin, kannustamme valitsemaan sen, joka tukee sinun henkilökohtaista kasvuasi ja ihmisten kasvuasi ympärilläsi. Haluamme tuoda vielä hieman tarkennusta tästä mallista, miten tämä energia, joka nyt tänne tulee, rakentaa uudelleen niitä solurakenteita, joita te olette valinneet kohdata itsessänne. Tämä energia nyt, jota tuodaan suoraan nyt alkulähteestä, maa on sellaisessa kulmassa, maa on siirtynyt sellaiseen kulmaan, jossa se pystyy vastaanottamaan Pohjoisnevan kautta sellaista energiaa, joka tukee sellaista vahvaa uuden kasvua, sellaista hienovaraista joustavaa energiaa, mikä pystyy vastaanottamaan korkeavärähtelyistä taajuutta niin, että se heiluu sen mukana sen sijaan, että se mitenkään hajoisi tai ottaisi sen kovaan vastaan. Mutta tämä uusi energia, se tulee, te pystytte siinä olemaan joustavasti mukana siinä korkeavärähtelyssä energiassa, kun valitsette. Tämä voi vaatia teiltä sellaista harjoitusta, sellaista tietoista uusien asioiden elämään tuomista, sellaista tietoista itsenne harjoittamista henkisellä ja fyysisellä tasolla. Niin, korostamme myös fyysistä tasoa, koska kun keho käy läpi näitä muunnosprosesseja, aikaisempina vuosisatoina olisitte joutuneet ehkä vaihtamaan kehoa tässä välissä, mutta tässä hetkessä eritoten se kehon fyysinen rakenne myös, sitäkin tulee vahvistaa. Kannustamme fyysiseen harjoitukseen, fyysisiin mittelöihin jopa itsenne kanssa sillä tavalla, että haastatte itseänne fyysisellä tasolla myös. Tämä auttaa teitä purkamaan sitä vanhaa, auttaa teitä rakentamaan sitä uutta ja tuomaan sitä uutta energiaa. Jos tunnette, että niin sanotusti stagnoiduttu, kivetytte on ehkä se sana. Jos tuntuu siltä, että kivetytte paikoillenne, se voi heijastua myös siitä, että fyysinen keho ei saa tarpeeksi liikuntaa, siitä, että henkinen keho ei saa tarpeeksi liikuntaa, mentaalikeho ja nämä alueet, jotka toimivat enemmän mielen tasolla. Kannustamme harjoittamaan molempia nyt aktiivisesti ja se kyllä tullaan palkitsemaan teiltä, rakkaat valotyöntekijät. Kun teette näitä harjoitteita, mitä nyt voitte intuitiollanne kuunnella, nämä palvelevat nyt sitä korkeampaa parastanne. Nämä palvelevat juuri sitä, että te näytätte mallia. Te olette tänne tulleet näyttämään mallia. Me muistutamme teitä tästä, rakkaat valotyöntekijät, kun valitsitte tulla tänne maaplaneetan päälle. Te tulitte sellaisella rakkaudella, sellaisella ilolla, sellaisella valolla, että kun kohtaatte siitä edes murto-osan tässä hetkessä, niin voitte tuntea loputonta iloa, loputonta rakkauden tunnetta, loputonta yhteyttä alkulähteeseen. Ja tämä prosessi juurikin, kun teette töitä itsenne kanssa, auttaa teitä löytämään sen ilon uudesta paikasta sen sijaan, että menisitte sinne vanhaan, missä löysitte ehkä ilon toisesta enemmän maallisesta asiasta. Mutta nyt kannustamme kaikkia teitä valotyöntekijöitä löytämään sen ilon, sen paikan, missä te olette iloisia ja tyytyväisiä sieltä sisältä, sieltä sisäisen työn kautta. Ja tämä voi olla monelle haasteellista nyt päästä irti tietyistä riippuvuuksista, tietyistä addiktioista, tietyistä maallisista siteistä, tietyistä tavoista, jotka ovat olleet pitkään teidän kanssanne, mutta sanomme, että teillä on nyt kaikki mahdollisuus tehdä tuo työ. Teillä on nyt kaikki mahdollisuus päästä irti siitä kaikesta vanhasta. Se voi vielä herättää teissä vahvoja epäilyksiä hetkittäin, kun huomaatte, kuka minä olen, mitä minä teen. Siinä hetkessä valitkaa uudella tavalla. Siinä voi mennä, sanotaan tuntejakin sen tunteen kanssa kamppailun, mutta energia on nyt niin nopeaa, että kun valitsette uuden, se palkitsee teitä jo tuntien sisällä sen sijaan, että joutuisitte viikkoja kamppailemaan tuon energian kanssa. Ottakaa yhteyttä henkioppaisiin, ottakaa yhteyttä tähtioppaisiin, ottakaa yhteyttä kaikkiin niihin ihmisiin, jotka voivat teitä auttaa ja voivat
auttaa sitä kollektiivin ylösnousemista. Tässä hetkessä kommunikaatio on tärkeässä roolissa myös, jotta toisitte esiin sitä omaa todellista luonnettanne, jotta löytäisitte niitä ihmisiä, joilla ne puuttuvat palat teidän konfiguraatiostanne, teidän energiakonfiguraatiostanne, siitä osasta teidän kollektiivisen karman purkamista, jota olette nyt kollektiivana tekemässä. Siinä voidaan vaatia sellaista, että puhutte hyvinkin suoria asioita jollekin, voitte jopa kohdata sellaista, että minä en uskalla sanoa tätä. Ja tässäkin taas muistutamme, että ei helmiä sijoille, mutta siinä mielessä, jos tuntuu, että on sanottavaa nyt jollekin jokin suoraan, niin kannustamme sanomaan sen suoraan, eikä sillä tavalla enää sitä peitelen, enää sitä epäilen, enää sitä miettiä, että voikohan minä sanoa näin, vaan tässä hetkessä todellakin voit sanoa niin. Tässä hetkessä voit puhua sielusi, voit puhua sydämesi, voit puhua sen mielesi puhtaaksi. Tällä tavalla puhdistat itsesi, tällä tavalla annat toiselle mahdollisuuden puhdistautua, tällä tavalla löydät sen oman itsesi, tällä tavalla toinen löytää, että resonoiko hän sinun kanssasi. Näin ne ryhmittymät, ne kollektiivin osaset, ne eri sieluperheiden osaset löytävät toisiaan yhä vahvemmin ja pystyvät tuomaan siihen peliin niitä palapelin paloja, joita heillä on siitä kokonaisuudesta. Todellakin ihmiskunnan tehtävänä ei ole toimia yksin. Ihmiskunta on sosiaalinen rakenne. Siellä sinultakin, vaikka saattaa tuntua siltä, että on tottunut tekemään yksin töitä, niin nyt kannustetaan siihen, että menet ulos, että nyt puhut ulos, että nyt sanot ulos, nyt keskustelet asioista. Tämä on sitä kannustusta siihen, että löytäisitte toisenne, että ihmiset näkisivät sen valon sinussa, että sinä näkisit valon toisissa ihmisissä. Ja tällä tavalla purkaisitte pois sitä kollektiivia, sitä pelon kollektiivia, jota olette käyneet läpi vahvasti. Tämä nyt tähän hetkeen viestinä. Me olemme arkturialaiset, autamme aina valolla ja rakkaudella ihmiskuntaa. Kiitos, kiitos, kiitos. No, sieltähän tuli voimakasta viestiä. No, tuntuu, että olisi hyvä jakaa tää vielä sellainen kokemus, minkä mä itse koen tässä tänään. Kohtasin semmoista syvää surua ja semmoista vanhaa ja tuli hyvin surulliseksi hetken ja mietin, että mitäköhän tää nyt, että mä en halus kohdata tätä ja vähän niinku karkailista. Mutta sitten meni vaan makaamaan sängyllä ja tuli syvä transsitila tunniksi ja sen transsitilan kautta näin. Siinä pitkään olin siinä transsissa, siinä vapautui ja tuli hyvin valtavaa valolatausta kehoon ja näin siinä sellaisen pimeän luolan kautta mentiin ikään kuin johonkin maan ytimeen tai sellaiseen paikkaan, missä on hyvin pimeää ja siellä tuli näkymissä satoja tuhansia, ellei miljoonia sieluja vapautui sellaisesta vahvasta pimeästä pentagrammin otteesta. Se oli aivan valtavan hieno näky ja siellä tuntui, että siellä on todella monta valotyöntekijää, todella iso määrä valotyöntekijöitä auttamassa siinä niiden sielujen vapautumisessa. Ja tämä kosketti todella syvällä tavalla ja on hyvin iloinen, että vihdoinkin nähdään sitä konkreettista muutosta tässä maailmassa. Vihdoinkin me aletaan huomata sitä, että se itsekkyys ei enää toimi. Minustakin on paljon itsekkyyttä purettu tässä vuosien aikana. Ja haluan pyytää anteeksi kaikille, kenelle olen ollut itsekäs myös. Mutta ei siitä nyt enempää. Olen hyvin iloinen siitä, että nähdään tämmöistä muutosta maailmassa ja olen hyvin iloinen, että saan palvella tätä kokonaisuutta. Olen hyvin iloinen, että sinä kuuntelit tämän videon. Minun nimeni on Sakari. Eiku pommi shaleikum. Terve.